jos pääsisin näyttämään noita vaihtaisin katon mielen mukaan, niin sinä aina jokin. Mä joutuisin sitten puhumaan, että tästäpä en oo. Jopin kärsivällisyyden te muistatte. On. Kiitos Jeesus, ylistys sinulle. Herra, kiitos siitä, että saa olla sinun kasvasi edessä. Jeesus, tietää, että sinä olet olemassa. Kiitos Jeesus. Amen. Oikein paljon jokaiselle teille tervetuloa tähän Raamattutunnille. Minun nimeni on Jarno Omar, jos et vielä tunne minua. Lähdetään heti liikkeelle rukouksesta ja sitten mennään aiheeseen Jeesuksessa. Pysy Jeesuksessa. Mitä se tarkoittaa? Herra, kiitos siitä, että sinä kutsut meitä tänäänkin oppimaan, tuntemaan sinut. Kiitos Herra siitä, että sinulla on hyvä tahto meitä kohtaan. Saamme luottaa siihen, että sinä tiedät ja tunnet meidät tarkkaan. Herra, meidän ei tarvitse arvata eikä pelätä tulevaa, vaan saamme luottaa, että Herra, sinä tänäkin päivänä meitä vahvistat. Herra, me luemme sinun sanasi tänään. Me olemme sinun sanasi puhuttelussa. Herra, anna sen läpivalaista meidän sisimpämme. Anna sen rohkaista meitä, nostaa meitä katsomaan niitä näköaloja, joita sinä, Herra, tänään meidän haluat näkevän. Kiitos, Herra, siitä, että kukaan ei jää ikään kuin nälkäiseksi, kun hän on sinun sanasi äärellä. Herra, sinun sanasi on meille elämä, sinun sanasi on meille ravinto. Herra, me emme elä pelkästään leivästä, vaan me eletään siitä sanasta, mikä sinun suustasi tulee. Herra, pyydetään, että siunaa tämä ilta, siunaa jokainen paikalla olija ja myös netin äärellä katselija Jeesuksen nimessä. Amen. Jeesuksessa. Nyt puhumme siitä, että mitä tarkoittaa, kun pysymme Jeesuksessa. Raamatussa on teksti, jonka luen tähän alkuun. Jeesus sanoo, että hän on totinen viinipuu. Hänen isänsä, taivaallinen isämme, on viinitarhuri. Ja jokaisen oksa, joka pysyy hänessä, ja niin edespäin. Eli mitä se tarkoittaa pysyä Jeesuksesta? Jeesuksessa. Luen teille Johanneksen evankeliumin 15. luvun ensimmäistä jakeesta lähtien. Se on ikään kuin perusteksti tälle koko opetukselle. Minä olen totinen viinipuu ja minun isäni on viinitarhuri. Jokaisen oksan minussa, joka ei kanna hedelmää, hän karsii pois. Ja jokaisen, joka kantaa hedelmää, hän puhdistaa, että se kantaisi runsaamman hedelmän. Te olette jo puhtaat tämän sanan tähden, sen sanan tähden, jonka minä olen teille puhunut. Pysykää minussa, niin minä pysyn teissä. Niin kuin oksa ei voi kantaa hedelmää itsestään, ellei se pysy viinipuussa, niin ette tekään, ellette pysy minussa. Minä olen viinipuu, te olette oksat. Joka pysyy minussa ja jossa minä pysyn, se kantaa paljon hedelmää, sillä ilman minua te ette voi mitään tehdä. Jos joku ei pysy minussa, niin hänet heitetään pois niin kuin oksa ja hän kuivettuu ja ne kootaan yhteen ja heitetään tuleen ja ne palavat. Jos te pysytte minussa ja minun sanani pysyvät teissä, niin anokaa mitä ikinä tahdotte ja te saatte sen. Siinä minun isäni kirkastetaan, että te kannatte paljon hedelmää ja tulette minun opetuslapsikseni. Niin kuin isä on minua rakastanut, niin minäkin olen rakastanut teitä ja pysykää minun rakkaudessani. Tämä on
valtavan lohduttava sana meille tänä iltana ja aina meidän elämässämme. Nimittäin pysytään Jeesuksessa. Ja Jeesus ei pelkästään tässä sano, että pysykää hänessä, vaan niin, että ilman häntä me ei voida mitään. Eli hengellisessä elämässä on tällainen ihana lainalaisuus, että ilman Jeesusta kaikki on turhaa. Ilman Jeesusta kaikki meidän pyrkimyksemme, ikään kuin Jumalaa miellyttämisen, että me tehdään asioita Jumalaa miellyttääksemme, kaikki se on turhaa, jos me emme pysy Jeesuksessa. Kaikki se on jotain sellaista, mitä me itse pyrimme saamaan aikaan. Ja jos itsestä tuntuu, että uskon elämässä turhautuminen on lähellä, niin monta kertaa, ainakin omassa elämässä, vastaus löytyy siitä, että minä en ole pysynyt Jeesuksessa. Olen lähtenyt ikään kuin noin niin kuin kuvainnollisesti omille teille, en synnin teille, mutta siihen oman käsivarren ikään kuin yritykseen saada asioita aikaan. Saada aikaan toisessa sitä hengellistä kasvua. Ja se on sellainen katala tie, johon kenenkään ei kannata niin kuin yrittää edes mennä. Nimittäin silloin väsyt itse ja väsytät kaikki muutkin. Silloin saat oikein niin kuin turhautumista turhautumisen perään, jos et pysy Jeesuksessa, mutta silti yrität näitä hengellisiä asioita viedä eteenpäin. Raamattu puhuu siitä, että meidän tulisi pysyä Jeesuksessa. Ja tämä ei ole mikään semmoinen erikoiskutsu kellekään meille. Tämä ei ole mikään hengellisen työntekijän ikään kuin odotus, vaan tämä on kaikille meille, kun me olemme tulleet uskoon. Nimittäin Raamattu sanoo, että me olemme uusi luomus Kristuksessa. Kuten viime opetuksessa 2 viikkoa sitten sanoin, meidän persoonamme, se pysyy samana, meidän ulkoasumme, se pysyy samana, mutta meidän sisäinen ihmisemme on muuttunut. Me olemme muuttuneet Kristuksen kuvan kaltaisiksi. Me olemme tulleet ikään kuin vanhasta elämästä uuteen elämään. Ja jos koet, että oot ollut koko ikäsi uskossa, et oikein muista, että milloin tuo hetki tapahtui tai oliko se prosessi, niin silti meille tänäkin päivänä on kutsu pysyä Jeesuksessa, Kristuksessa edelleen. Eli se, mikä on vanhaa, on kadonnut. Itse asiassa 2. Korintolaiskirje 5.17 sanoo näin. Siis, jos joku on Kristuksessa, eli jos olet Kristuksessa, niin sinä olet uusi luomus. Täällä sanotaan näin. Se, mikä on vanhaa, on kadonnut. Katso, uusi on sijaan tullut. Meitä ei vaan kutsuta tuohon yhteyteen Jeesuksen kanssa, vaan vaeltamaan hänessä. Ikään kuin pukemaan, kuin viitta, kuin vaate Jeesus Kristus. Nimittäin tuossa myöhemmin tuun niin kohtiin, että meitä ei kutsuta pelkästään ensinnäkin elämään hänen kanssaan, vaan ensimmäisenä, kun olemme tulleet uskoon, meitä kutsutaan kuolemaan hänen kanssaan, kasteessa. Ja siksi tuo elämä Kristuksen kanssa lähteekin hyvin ikään kuin paradoksaalisesti kuolemasta. Vaeltaminen Jeesuksen kanssa lähteekin, että me hylkäämme sen entisen elämän ja seuraamme Kristusta, Jeesusta. Otamme kasteen ja siinä kasteessa meidät haudataan yhdessä Kristuksen kanssa. Eli tuo tapahtuma, että me olemme Kristuksessa, se tapahtuu välittömästi, kun olemme tulleet uskoon. Jos päätämme syystä tai toisesta lähteä
pois Kristuksesta. Niin se on aivan kuin ton uskon elämän alkuhetket on, että me pysytään Kristuksessa, mutta jos me haluamme poiketa pois, niin se on ikään kuin tuo tie, jonka Jeesus on meidän elämämme eteen laittanut. Me ymmärrämme, että nyt olemme tulleet uskoon, nyt olemme uusi luomus, nyt minulla on uudet ajatukset, nyt minulla on uusi suunta, nyt minulla on uusi pitkämielisyys, nyt minulla on ikään kuin uusi maailma auennut minun edessäni. Minä en enää ajattele itseäni, minä ajattelen muita. Raamatussa puhutaan itse asiassa siitä, että kun Pyhä Henki tulee teihin, niin sen vaikutus on välitön. Minä en ajattele itseäni, vaan minä lähden ajattelemaan muita. Sydän ikään kuin avartuu siitä minun kivasta pienestä kaveripiiristä, niistä minun ystävistä, jotka on samaa mieltä ja sanoo, että joo, tuo on hyvä idea. Minun sydän avautuu hyvin erilaisille ihmisille, hyvin erilaisista taustoista, hyvin eri tavalla ajatteleville, ehkä kritisoiville, ehkä nurjalla mielellä olleille, kelle tahansa, mistä tahansa seksuaalisesta suuntautumisesta tuleville. Meidän sydämemme avautuu, me haluamme julistaa kaikille Jeesusta Kristusta. Me emme enää ajattele itseämme, me laajennamme meidän sydäntämme. Olemme Kristuksessa. Tuo kutsu pysyä Kristuksessa on hyvin läheinen, hyvin arkinenkin ja hyvin konkreettinen. Ja niistä asioista puhun tässä. Eli kuten sanoin, ensimmäisenä hyvin paradoksaalinen asia. Me kuolemme, kun lähdemme seuraamaan Jeesusta. Me hylkäämme entisen elämän. Me uskossa luotamme Jeesukseen, että hänen tiensä on parempi kuin mitä tämä maailma ikinä voi meille antaa. Hänen tulevaisuutensa on parempi kuin mikään mahti tai rikkaus tai kunnia tai maine tässä maailmassa. Se tarkoittaa, että yhä rohkeammin valitsemme Jeesuksen. Yhä vähemmän teemme syntiä ja yhä rohkeammin tiedämme, että voittopalkintomme on edessämme. Emme katso lyhytnäköisesti ikään kuin synnistä saatavan nautinnon niin kuin edessä valiten lyhytnäköistä päätöstä, vaan suuntaamme katseemme iankaikkisuuteen. Saamme uskon ja voiman niissä tilanteissa valita Jeesuksen. Eli uusi luomus, se mikä on vanhaa, on kadonnut. Mikä vanha on kadonnut? Raamattu sanoo roomalaiskirjeen 6. luvussa jakeessa 8 seuraavasti. Mutta jos olemme kuolleet Kristuksen kanssa, niin me uskomme saavamme myös elää hänen kanssaan. Eli tuo mitä sanoin, hyvin ikään kuin järjestys on mielenkiintoinen. Ensimmäisenä kuollaan, kun lähdetään tälle Kristustielle. Et saamme elää hänen kanssaan. Kolossalaiskirjeessä luetaan vähän pitempi pätkä. Kolossalaiskirje 3 ja sieltä 11 ensimmäistä jaetta. Eli Kolossalaiskirjeen 3. luku ja 1:11. Jos te siis olette herätetyt Kristuksen kanssa, niin etsikää sitä, mikä on ylhäällä, jossa Kristus on. Istuen Jumalan oikealla puolella. Olkoon mielenne siihen, mikä ylhäällä on, älköön siihen, mikä on maan päällä. Sillä te olette kuolleet ja teidän elämänne on kätkettynä Kristuksen kanssa Jumalassa. Kun Kristus meidän elämämme ilmestyy, silloin tekin hänen kanssaan ilmestytte kirkkaudessa. Kuollettakaa siis maalliset jäsenenne, haureus, saastaisuus, kiihko, paha himo, ahneus
joka on epäillä Jumalan palvelusta, sillä sen tähden tulee Jumalan viha. Ja niissä tekin ennen vaelsitte, kun niissä elitte. Mutta nyt pankaa tekin pois ne kaikki, viha, kiivastus, pahuus, herjaus ja häpeällinen puhe suustanne. Älkää puhuko valhetta toisistanne, te, jotka olette riisuneet pois vanhan ihmisen tekoinensa ja pukeutuneet uuteen, joka uudistuu tietoon luojansa kuvan mukaan. Tässä ei ole kreikkalaista eikä juutalaista, ei ympärileikkausta eikä ympärileikkaamattomuutta, ei barbaria, ei skyyttalaista, ei orjaa, ei vapaata, vaan kaikki ja kaikissa on Kristus. Tuo on niin mahtavaa, kun Raamatussa sanotaan, että Kristus on maailman valkeus. Ja sitten sanotaan meistä uskovista, että me olemme myös maailman valkeus. Mutta tuo kysymys on oikeastaan niin, että kun me pysymme Kristuksessa, Jeesuksessa, niin tuo Jeesuksen valo loistaa meidän kauttamme tähän maailmaan. Ja siksi haluan sanoa sinulle, uskova ystäväni, että älä murehdi, jos pelkäät, että sinusta ei niin loista tuo valo aina. Koska meidän tehtävämme on pysyä Jeesuksessa, Kristuksessa. Hän loistaa meidän kauttamme. Ja tiedän varmaan monet hyvin monenlaisissa tilanteissa, hyvin erikoislaatuisissa tilanteissa Kristus loistaa meidän elämässämme. Vuosia, mennään vuosikymmeniä taaksepäin. Muistan, olin kutsuttuna luterilaisen kirkon tämmöiselle nuorten leirille. Se oli tuolla Päiväkummussa, jos joku tietää paikan. Nuorten leirillä oli muutama vuotta minua nuorempi tyttö, arviolta 15-vuotias. Ja tuo 15-vuotias tyttö, hän meni sinne leirikeskuksen alakertaan ja oli semmoinen, hyvin semmoinen vapaa tilanne, ei ollut mitään ohjelmaa menossa. Ja hän teki niinkin pyhän teon, joka avasi minun silmät, että hän otti sieltä mehutiivistettä kanisterista ja suoraan siitä isosta kanisterista. Tuo tyttö joi tuota mehutiivistettä. Ei ollut pyhä teko tämä. No ei oikeasti ollut pyhä teko. Hyvin tämmöinen niin kuin ajattelematon ja nuoren mielinen ja tämmöinen niin kuin, voi sanoa, että lapsellinenkin. Mutta juuri tuossa hetkessä, kun toi tyttö joi tuota tiivistettä tuosta kanisterista oikein tällä tavalla näin, minä ymmärsin, että ikään kuin esirippu avattiin tuosta hetkestä ja minä näin jonkun kirkkauden, vaikka en ollut edes uskossa, minä näin, että tuo tyttö on uskossa Jeesukseen. Kristuksen. Hänestä loisti kirkkaus ja mä muistan, kun mä jäin ihmettelemään tuota ja tajusin, että se mitä tuolla tytöllä on omassa sydämessään, Jeesus, sitä minulla ei ole. Minä tarvitsen Jeesusta minun elämääni. En koskaan sanonut tuolle tytölle yhtään mitään. Koska ei tästä nyt mitään oppia kannata tehdä. Mehutiivistettä ihan noin niin kuin lapsellisesti juomalla Jumala saattaa vaikuttaa niin, että ympärillä oleva ihminen ymmärtää, tuossa ihmisessä on jotakin erilaista, mitä minulla ei ole. Tuossa ihmisessä asuu rauha, lepo, ilo ja vapaus. Siksipä meidän ei tarvitse huolestua ja murehtia ikään kuin, näkyykö minun elämässäni nyt se rauha ja lepo, kun menen työpaikalle tai kun jonotan jossakin
virastossa. Ei, meidän tehtävämme on vaan pysyä Jeesuksessa, Kristuksessa. Antaa hänen valonsa loistaa meistä. Meidän tehtävämme on vaan yksinkertaisesti pysyä siinä viinipuussa. Luinkin tuosta alkuun Johanneksen evankeliumista, jossa sanotaan, että Jeesus on totinen viinipuu. Jos mietit, mitä vaeltaminen Jeesuksessa tarkoittaa, se tarkoittaa välillä karsimista. Ja tuon karsimisen tehtävä ei ole moittia meitä, ei ole näyttää niitä vikoja meistä, ei ole ikään kuin nolottaa meitä tai jollakin tavalla tuoda meidät tilanteeseen, missä me ajattelemme, että minä maan matonen en ole yhtään mitään eikä ole kohta sitäkään. Vaan luottaa, että Jumala tekee hyvää työtä, kunhan vaan pysyn Kristuksessa. Tuo Kristuksessa pysyminen on hyvin konkreettista. Se on vaeltamista hänen kanssaan. Se on hyvin läheinen suhde. Se ei ole vaan niin, että minä tulen tänne kirkkorakennukseen ja sitten minä pysyn tällä kirkkorakennuksen ajan, tämän tilaisuuden ajan tai sunnuntai tilaisuuden ajan. Minä pysyn Kristuksessa, mutta sitten minä lähden tuonne Kuopion toreille ja turuille ja sen jälkeen minä pysyn ikään kuin omilla teilläni. Ei, vaan meidän tehtävämme on jatkuvasti elää, olla hänessä, liikkua hänessä. Nimittäin, kun me pysytään Kristuksessa, niin ne lupaukset on aivan hurjia. Voi sanoa, että jopa sellaisia, mitä emme osanneet kuvitellakaan. Meidän rukouksiimme nimittäin tullaan vastaamaan. Pysyä Kristuksessa. Kuinka moni teistä täällä paikalla olijoista on tullut lapsena uskoon? Alle 10-vuotiaana. Nosta rohkeasti käteesi ylös. Aika moni on tullut. Kyllä. Vuosia sitten ystäväperheen lapsi, pieni poika, 6-vuotias. Olin siellä käymässä perheessä ja siellä sitten perheen isä sanoi, että Jarno, voisitko sinä rukoilla tämän pienen pojan puolesta? Hän haluaa uskoa Jeesukseen. Hän oli miettinyt asioita ja hän oli tullut siihen lopputulokseen, että minä haluan uskoa Jeesukseen. No niinpä minä rukoilin tuon pienen pojan puolesta ja sanoin, että nyt sinä oot sitten uskossa. Tuo pieni poika oli tosi iloinen. Mutta sitten minä sanoin hyvin tällaisen niin kuin kaanaan kielisen, eli tällaisen ikään kuin hengellisen kielikuvan, josta tuo pieni poika ei ymmärtänyt mitään. Tai itse asiassa päinvastoin ymmärsi hyvinkin paljon. Minä nimittäin sanoin tälle pojalle, että kuule, nyt sinusta on tullut Jeesuksen seuraaja. Ja noin niin kuin pintapuolisesti tuohan asia on juurikin näin. Hänestä oli tullut Jeesuksen seuraaja. Mutta me en ottanut huomioon, että miten tuo pieni poika hyvinkin ymmärtää tämän Jeesuksen seuraamisen. Nimittäin oli pimeää, oli ilta ja tuon omakotitalon ikkunasta, kun katsoi pihalle, niin oli hyvinkin pimeä. Mutta tuo pikkupoika, kun kuuli, että nyt hänestä on tullut Jeesuksen seuraaja, hän pomppasi ylös, katseli ikkunasta ja hämmentyneenä kysyi, minne Jeesus meni? Missä Jeesus on? Minne hän meni? Hän hyvinkin konkreettisesti oli Jeesuksen seuraaja. No mitään ikään kuin vahinkoa ei nyt hengellisesti tapahtunut, mutta opin, että kun me puhumme
lapsille, tai kun me puhumme aikuisillekin, niin me voimme sanoa, että nyt sinä uskot Jeesukseen. Sinusta on tullut Jumalan lapsi. Ja kaikki muu sen ulkopuolelta kyllä sinä opit sen ymmärtämään. Pysymme Jeesuksessa, Kristuksessa. Meistä tulee Jeesuksen, Kristuksen seuraaja. Pysykää minussa, niin minä pysyn teissä. Tuo on aivan kuin ikään kuin sellainen lupaus, bonus, että kun me pysymme Jeesuksessa, niin Jeesus on luvannut pysyä meissä. Ja silloin alkaa tapahtua näitä hengellisiä asioita meidän elämässämme. Eli muista, sinä, joka olet ollut pitempään uskossa, älä yritä olla jotakin, mitä et ole. Pysy vaan Jeesuksessa. Kaikki hengellinen siunaus on annettu meille Kristuksessa. Meitä on siunattu taivaallisissa, kun me pysymme Jeesuksessa. Se on hyvin yksinkertaista. Ei ole rakettitiedettä. Kiitos Herralle, että ei ole mikään vuosien ikään kuin tuommoinen teoria, mikä meidän täytyy omaksua. Ja sitten kun me omaksumme, olemme sillä tavalla, ahaa, nyt minä ymmärrän, mitä tarkoittaa antaa elämänsä Jeesukselle. On hyvin konkreettisista, elämänläheisistä, arkisistakin asioista kysymys. Nimittäin Raamatussa sanotaan, että kun me pysytään Jeesuksessa, niin me opitaan tuntemaan Jeesus ja me opitaan kuulemaan hänen äänensä. Siinä on lupaus. Minä en nyt missään tapauksessa tässä tarkoita sitä, että meistä tulisi sellaisia, että Pyhä Henki minulle puhui tätä ja Jeesus puhui minulle tätä ja Isä puhui minulle tätä. Nimittäin se johtaa helposti meidän tunnekokemuksen ikään kuin jollakin tavalla kaiveluun siinä mielessä, että mitäs nyt Jumala tänään sinne tunne-elämään puhuu. Jumala on sinun kanssa, vaikka sinun tunne-elämä ei sanoisi yhtään mitään. Jumala on sinun kanssa. Me emme kysele tunteiltamme, tuntuuko minusta tänään, että minulla on johdatus omassa elämässäni. Minä vaan pysyn Jeesuksessa, hänessä minä olen. Niin minä tiedän, että hän pysyy minussa. Hän on tie. Mutta me opimme tunnistamaan myös Jeesuksen äänen. Ja aina haluan nostaa, että Raamattu on ääni, kirja, joka Jumala on antanut meidän elämäämme, jotta me ymmärtäisimme, että tällä tavalla se tulee kaikkein kirkkaimmin, selvemmin, suoremmin meidän elämäämme. Minä en etsi profetioita, en mene tilaisuuksissa rukoiltavaksi sen tähden, että voi kun joku kertoisi minulle profetian, nimittäin täällä on tarkempaa, parempaa, suorempaa tarjolla. Minä haluan sen kaikista vahvimman sanan ja se löytyy täältä Raamatusta. Siksi me arvioimme kaiken Raamatun sanan mukaan. Joten älä nyt luule, että tässä puhun sellaisesta, joka kulkee tuolla kaduilla. Jeesus, puhu minulle, minne menen, otanko vasemman vai oikean. Se ei tuo Jumalallekaan kunnia, se on vaan yksinkertaisesti lapsellista. Se on yksinkertaisesti kasvamatonta uskon elämän, niin kuin voi sanoa, että ensiaskelia. Kun me olemme tulleet uskoon, meitä verrataan vauvaan ja vauva ei tiedä aina mennä vasemmalle vai oikealle, mutta silloin kun me kasvetaan, niin me saamme luottaa, että ei ole kysymys siitä, että missä kaupassa käyn tai kenen kanssa keskustelen tai niin edespäin. Saamme luottaa, että Jumalan rauha on meidän elämässämme. Kun pysymme Jeesuksessa, opimme kuulemaan ja tunnistamaan Jeesuksen äänen. Nimittäin Johanneksen evankeliumissa luvussa 18, siellä jakeessa 37. Johanneksen evankeliumi 18 ja jae 37. Niin Pilatus sanoi hänelle,
Sinä siis kuitenkin olet kuningas. Jeesus vastasi, sinäpä sen sanot, että minä olen kuningas. Sitä varten minä olen syntynyt ja sitä varten maailman tullut, että todistaisin totuuden puolesta. Jokainen, joka on totuudesta, kuulee minun ääneni. Mä toivon, että tämä raamattutunti ottaa niitä ikään kuin sellainen keräytyneitä paineita pois, taakkaa sinun harteiltasi, että sinun ei tarvitse yrittää ikään kuin joka päivä, joka hetki ajatella, että kuulenko minä Jeesuksen ääntä, puhuuko Jumala minulle. Kyllä puhuu, ja loud and clear, hyvin selkeästi ja kirkkaasti. Ihana Jumala, että oot tehnyt tämän asian näin. Ihana, että se ei ole minkään yksittäisten henkilöiden puolesta, että joku tulee sanomaan, että minulla on Jumalan ääni teille. Meidän tulee olla hyvin tarkkoja tästä asiasta. Mutta on lohduttavaa myös tietää, että jos joskus ajattelet, että olenko minä sellainen uskova, joka kuulee Jeesuksen äänen, niin kun tässä sanotaan, että pysyy Jeesuksessa hyvin yksinkertaisesti, niin tässä sanotaan näin, jokainen, joka totuudesta kuulee minun ääneni. Ai että. Mitä on tapahtunut meille, kun me pysytään Kristuksessa? Meidät on täytetty Kristuksessa. Meidät on täytetty Jumalan pojassa. Meidän ei tarvitse kokea mitään vertailua toistemme kanssa. Kolossalaiskirjeessä toisessa luvussa jakeet 10-12. Eli Kolossalaiskirje 2, 10-12. Ja te olette täytetyt hänessä. Ai että. Tiedätkö, lue näitä kohtia omaa elämääsi. Jos koet jollakin tavalla, että oot epäonnistunut omassa uskoelämässä, älä lähde vertailemaan itseäsi muihin, vaan palaa Jumalan sanaan. Palaa Jumalan sanaan. Julista Jumalan sanaa itsellesi. Laita ne vaikka korvakuulokkeisiin, kuuntelet, kun Jumalan sanaa luetaan. Sinun, kun olet tulla kävelemässä tai bussissa tai missä tahansa. Ja täällä sanotaan, ja te olette täytetyt hänessä, joka on kaiken hallituksen ja vallan pää. Ja hänessä te myös olette ympärileikatut, ette käsin tehdyllä ympärileikkauksella, vaan lihan ruumiin pois riisumisella, Kristuksen ympärileikkauksella. Ollen haudattuna hänen kanssaan kasteessa. Puhuin tästä aikaisemmin, miten tämä lähtee uskon elämä kasteen kautta liikkeelle. Ollen haudattuna hänen kanssaan kasteessa, jossa te myös hänen kanssaan olette herätetyt uskon kautta, jonka vaikuttaa Jumala, joka herätti hänet kuolleesta. Eli uskonkin vaikuttaa Jumala. Ei tässä oikein pääse kovin ikään kuin, niin kuin hengellisesti pullistelemaan tai fleksaamaan. Ei pääse jollakin tavalla niin kuin itseään niin kuin tuomaan, että minä ja minun voimani ja minun uskoni ja minun luottamukseni ja minun päätökseni. Kysymys on siitä, että Kristuksessa meitä on jo siunattu kaikella, mitä me tarvitsemme. Meidän ei tarvitse hakea mitään erityisvoiteluita. Meidän ei tarvitse hakea mitään erityiskokemuksia. Meidän tulee vaan, että me pysymme hänessä. Meidät on täytetty Kristuksessa. Me opimme kuulemaan Jumalan äänen, Kristuksen äänen. Meidät on siunattu Kristuksessa. Elikkä Efesolaiskirjeen kohta tämä lohduttava ensimmäisen luvun ja kolmas jae. Ylistetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä. Huomaa tämä aikamuoto, joka on siunannut meitä taivaallisissa kaikella hengellisellä siunauksella Kristuksessa. On siunannut. Nyt meidän ei tarvitse olla jotenkin ikään kuin pettyneitä, että kun olemme tulleet uskoon Jeesukseen Kristukseen, että meillä ei ole jotakin nyt tuota, mitä tuolla julistajalla kenties on, tai tuolla
lähetystyöntekijällä on. Meitä on jo siunattu kaikella hengellisellä siunauksella Kristuksessa. Meidän ei tarvitse odottaa mitään ihmeellistä uutta. Meidän ei tarvitse mennä sen ja sen ihmisen rukoiltavaksi, että meillä jotakin olisi, vaan me saamme luottaa siihen, että Jeesus, sinä olet sen meille jo tehnyt. Sinä olet meitä siunannut, kun me pysymme sinussa. Eli meitä on siunattu Kristuksessa. Meidän ei tarvitse mitään muuta hakea. Kun me olemme Kristuksessa, hän ei ole meille vain elämän tuttu. Ei vain joku persona, jota me ajattelemme, että emme oikein tiedä, mitä Jeesus haluaa. Emme oikein tiedä, mitä Jeesus ajattelee. Emme oikein tiedä, mitä Jeesus on mieltä tästä asiasta. On semmoisia nauhoja, jossa lukee, what would Jesus do? Mitä Jeesus tekisi? Mitä Jeesus tekisi? Muistan kerran, olin Amerikassa ja tuohon piha-alueen eteen, tuohon mistä lähtee kävelykäytävä, missä oli todella selkeästi maalattu eri väreillä tollainen raidoitus, että tuohon ei saa pysäköidä, jos on nimittäin kävelykepin kanssa tai pyörätuolin kanssa tai muuten vaan liikuntaongelmia, että pääsee siitä kätevästi menemään eteenpäin. Mutta tuohon oli auto parkkeerannut, iso auto juuri tuohon kulkukäytävän eteen, joka johtaa sinne asuinalueen niin kuin pääosiin, keskiosiin, toimistolle ja yhteisiin kokoontumistiloihin. Mutta hänellä oli sellainen kyltti, että what would Jesus do? Ja minulla niin teki mieli laittaa pieni lappu tuolle muistutukseksi, että ei ainakaan näin itsekkäästi ajattelisi, että sinne mistä ihmiset kävelevät siihen eteen jättää oma autonsa, vaan ajattelee toista. Mutta tämä oli hyvin tämmöinen pieni ikään kuin se, että meitä ei tarvitse ikään kuin arvailla, ikään kuin arvoitusten lailla, mitä hän Jeesus tekisi. Nimittäin, jos me emme tunne persoonaa kovin hyvin, me saamme arvailla, että mitä hän toi persoona tässä tilanteessa ajattelisi. Mitkä asiat ilahduttaa häntä, mitkä asiat murehduttaa häntä, mitkä asiat tuo hänelle niin kuin semmoisen riemun ja mitkä asiat on sellaisia, että hän kääntää päänsä pois. Eli pysyminen Kristuksessa on hyvin läheinen suhde Jeesuksen kanssa. Me pysymme hänessä, me tiedämme, mitkä asiat häntä miellyttää ja mitkä ei. Eli ei ole kysymys tuollaisesta hyvin pintapuolisesta, ikään kuin hyvän päivän tutusta, vaan kysymys on meille elämästä. Ja Raamattuhan sanoo Filippiläiskirjeessä esimerkiksi ensimmäinen luku, eli Filippiläiskirjeen ensimmäinen luku, 21. jae. Sillä elämä on minulle Kristus. Hyvin yksinkertaisesti sanottuna. Elämä on minulle Kristus. Ja kuolema on voitto. Tai Kolossalaiskirjeen 3. luvussa jakeessa 4. Eli Paavalin kirje kolossalaisille. Sieltä luku 3 ja jae 4. Kun Kristus meidän elämämme ilmestyy, silloin tekin hänen kanssaan ilmestytte kirkkaudessa. Eli Kristuksessa meitä ei ole pelkästään siunattu, emme opi vaan kuulemaan ja tunnistamaan Jeesuksen äänen, vaan hän on meidän elämämme. Ja kuten viittasin tuohon Johanneksen evankeliumin 15. luvun alkukohtaan, että kun me pysymme Jeesuksessa, niin Jeesus pysyy meissä. Niin
me Jeesuksessa ja Jeesus meissä. Tuo on niin lohduttava ja rohkaiseva sana meille. Roomalaiskirjeen 8. luku ja siellä 10. jae. Mutta jos Kristus on teissä, niin ruumis tosin on kuollut synnin tähden, mutta henki on elämä vanhurskauden tähden. Elikkä, mutta tämä oli ehdollinen, mutta jos Kristus on teissä. Eli me saamme luottaa siihen, että ilman häntä me emme saa mitään hyvää hengellistä aikaiseksi. Pysymme Kristuksessa. Johanneksen evankeliumissa täällä sanotaan, mitä sanoin, voi sanoa, että hurja lupaus, nimittäin jakeessa 7, eli Johanneksen evankeliumi 15 ja jae 7. Luettiin se tuossa aikaisemmin, mutta luen sen vielä uudestaan. Jos te pysytte minussa, siis Jeesus sanoi näin, jos te pysytte minussa ja minun sanani pysyvät teissä, niin anokaa mitä ikinä tahdotte ja te saatte sen. Siis tässä käytännössä luvataan, että jokainen rukous, anominen, mitä me anotaan, se tulee toteutumaan. Yksikään rukouspyyntö ei jää vastaamatta. Mutta mikä oli ehtona? Pysytään Kristuksessa. Kun me pysymme Kristuksessa, me emme rukoile itsekkäästi itsellemme asioita. Että me saisimme jotakin. Että me saisimme jotakin tavaraa tai asiaa omaa elämäämme. Vaan me pysymme Kristuksessa ja sitten vielä Jeesuksen sanat pysyvät meissä. Ja kun Jeesuksen sanat pysyvät meissä, silloin on rohkeus anoa Jumalan tahdon mukaan. Eli samalla tavalla tämä liittyy myös siihen, että kun me pysymme Kristuksessa ja Kristuksen sanat pysyvät meissä, niin me tiedämme, mitä Jeesus haluaa. Meidän ei tarvitse arvailla ikään kuin, että miettiä, että mitähän Jeesus tekisi, mitäköhän tässä tilanteessa. Me saamme luottaa, että Jeesus sanansa kautta meitä ohjaa eteenpäin. Hän on tie, totuus ja elämä. Pysyminen Jeesuksessa tarkoittaa sitä, että meidän sydämemme avartuu. Meidän sydämemme avartuu niille muille. On aivan helppo tehdä, kun tiedätte varmaan, mihin tahansa organisaation tai ryhmään tai ihmisporukkaan meitä laitetaan. Välittömästi alkaa muodostumaan se oma piiri ja sitten toinen piiri, kenties kolmas, neljäs ja niin edespäin. Ja kun aikaa kuluu eteenpäin, niin helposti ihmiset alkavat löytämään niitä. Ahaa, ajatteletko sinä näin? Oletko sinä uskossa? Aha, tuleeko uskovien porukka ja ei uskovien porukka? Tai tuleeko jonkun poliittisen kannan mukaan porukka? Tai tuleeko kenties varallisuuden mukaan? Niillä, joilla on rahaa ja niillä, joilla ei ole. Se tapahtuu helposti. Mutta kun me pysymme Kristuksessa, niin silloin meidän sydämemme avartuu kaikille ihmisille. Hyvin erilaisille, hyvin eri taustasta oleville, eri kieltä puhuville, hyvinkin meille yhtäkkiä vieraille ihmisille. Emme enää ajattele, että ne, vaan ymmärrämme, että Kristus kutsuu meitä kertomaan hänen sanomansa evankeliumin eteenpäin. Nimittäin pysyminen Jeesuksessa tarkoittaa sitä, että Pyhä Henki vaikuttaa meidän elämässämme niin, että lähdemme liikkeelle kertomaan Jeesuksesta. Apostolien tekojen ensimmäisessä luvussa jakeessa 8 kerrotaan, mitä tapahtuu, kun Pyhä Henki tulee meihin. Ja jos kysyt ihmiseltä, joka ei tunne Raamattua. Kysyt häneltä, ja hän on ollut karismaattisissa seurakunnissa jonkin aikaa tai kenties pitkäänkin. Kysyt, mitä tapahtuu, kun Pyhä Henki tulee sinuun.
puhut kielillä. Pyhä henki tulee sinut, joo, saatat iloita, saatat nostaa käteesi ylös, saatat kokea jonkun ikään kuin virtapiirin käyvän lävitsesi. Tai jotakin muuta vastaavaa voi olla kenties näiden ihmisten vastaus. Minä ajattelen tätä asiaa hyvinkin konkreettisella tavalla, hyvinkin käytännöllisellä tavalla, hyvinkin niin, että sen pystyy myös muutkin ihmiset huomaamaan. Minä en ole näitä ilmiöitä vastaan millään tavalla, ymmärrä oikein, mutta minkä nostaisin kaikkein tärkeimmäksi merkiksi, kun Pyhä Henki tulee meihin. Meidän sydämemme avartuu. Saamme rohkeuden ja uskoa kertoa Jeesuksesta. Nimittäin apostolien tekoja 1:8. Täällä sanotaan näin. Vaan kun Pyhä Henki tulee teihin, niin te saatte voiman. Ja te tulette olemaan minun todistajani sekä Jerusalemissa että koko Juudeassa ja Samariassa ja aina maan ääriin saakka. Ja varmaan, jos ajattelemme tuosta Jerusalemin näkökulmasta, niin olemme hyvinkin aika lailla täällä maan äärissä saakka. Jos heidän sydämensä avautuu meille, meidän sydän avautuu koko maailmalle. Nimittäin Kristus vaikuttaa niin, että me ajattelemme muita kuin itseämme. Me olemme rohkeita kertomaan Jeesuksesta. Älä tässäkään koe mitään semmoista taakkaa, nimittäin tehtävä oli yksinkertainen, pysyä Kristuksessa. Ja Raamattu sanoi näin, siitä kaikki tuntevat teidät minun opetuslapsikseni, jos teillä on keskinäinen rakkaus. Jos, ja siitä meidät tunnetaan. Ei siitä, että me ollaan kaikista asioista samaa mieltä. Ei siitä, että meillä on samanlaiset Jumalan palvelukset. Ei siitä, että meillä on samanlaiset poliittiset kannat. Ei siitä, että kaikilla on samanlainen taloudellinen tilanne. Ei, vaan siitä, että meillä on keskinäinen rakkaus. Siitä meidät tunnetaan Jeesuksen opetuslapsiksi. Siitä, että me pysymme hänessä. Aamen. Rukoillaan. Jeesus, kiitos, että saamme tänäkin iltana olla sinun sanasi kanssa tekemisissä. Kiitos siitä, että sinä olet jo siunannut meitä taivaallisissa kaikella hengellisellä siunauksella. Kiitos, Herra, siitä, että opimme kulkemaan sinussa, opimme elämään sinussa, opimme vaeltamaan sinussa, opimme heittämään, hylkäämään ton vanhan ihmisemme ja, Herra, pukeutumaan uuteen. Kiitos, Herra, siitä, että saamme olla uusia luomuksia tänäkin päivänä. Herra, kiitos siitä, että sä kutsut meitä sinun läheisyyteen. Herra, saamme tehdä parannusta meidän synneistämme. Herra, me uskallamme valita sinun tiesi synnin lyhytaikaisen nautinnon sijaan. Herra, kiitos siitä, että sinä johdatat meitä. Kiitos, että me opitaan, Herra, tunnistamaan sinun paimenen ääni. Herra, siunaa jokaista, joka on ollut tässä mukana. Herra, anna sen sanan, Raamatun, Herra, meihin niin kuin upota, kolahtaa, tehdä meidän elämässämme työtä. Jeesuksen nimessä. Aamen.